Joo, nyt on tankilla tässä Lapinlahden Mati ja Liisa asemalla. Ja tästäpä jatkuu matka sitten Kuopiota kohti. Lähdetään katsomaan mitä elukoita sillä näkyy. Minä olen koira, pottukoira, ja sieltä sitten nähdään mitä elukoita on siellä. Oi, oi, ja täällä on vaimoja. Papi on laittanut vallit. Eljami on siellä. Missä se ei? Siellä. Mikäs lintu se tämä on? Jäät tuo vähän. Papukai. Vai onko se, se punatulku? Joutsenhan tuo kun valakone. Siellä täyttää koira. Siellä on koira. Siellä on näitä helvetin papuukoja. Nämä jotain niin on totuun näköisiä nämä. Näitähän niitä silloin minun olohuoneessa. Minun olohuoneessa lenteli näitä. Silloin joskus. Siellä on ketä vanhoja traktoreita. Siellähän sitä käytiin viime vuonnakin täällä Ellänmuutossa. Tai silloinkin olla kesäloma. Ihana. Sikaako se siellä? Sikaako se siellä? Sehän on herra sikaa. Näköjään herra sikaa on siellä. Kato mikä näköinen. Täällähän sitä olla ja on eläinpuistossa käyty ja näin nikkesti viime vuonnakin käytiin siellä samaisessa paikassa. Ja eihän siinä mitään. Huomenaamuna olisi tuossa lenkkitiossa ja varmaan 20 kilometriä huomenaamun reeni. Ja sunnuntaina juoksin tuossa 17 kilometriä, maanantaina juoksin 18 kilometriä. Tänne oli lepopäivä ja huomenna vietetään 20 ja pikkuhiljaa alakkaita. Nyt en ole alle 15 kilometrin lenkkejä juosu ennen, että rupeaa lenkit pitenemään kuin sitä mukka, kun rupeaa matkat pitentymään. Että monihan se varmaan älyää, että eihän mulla siihen 60 kilometriin se tulee juoksut jäämätä. Sitten on seuraava 100 kilometriä ja näin edespäin. Että ja sitten kun ollaan siellä pisteessä, että juostaan jo 100 kilometriä lähettää juoksemaan, niin sitten ne harjoituslenkit rupeaa olemaan. Että ne tuommoiset 3-4 tunnin juoksut, niin maratonit ja tämmöiset, niin ne saattaa olla ihan sitten aamulenkkinä mennä. Että vaikka sehän kuulostaa niin kuin uskomattomalta, että maratoni, niin kun jotkut reino maratonia varten, niin sitten ultrajuoksussa, niin ne on niinku ihan se maratoni on normilenkki jo. Saattaa olla ihan normilenkki, mutta minä muistan sen, kun minä juoksin silloin muutama vuosi sitten, niin paljon, 2011 kun se oli, niin siellä oli kansan mulla niitä. Enhän minä silloin mitään ultria juosu, niin kuin ultramatkoja, mutta mulla oli silloin niin kuin monesti iltalenkit oli semmoista 30 kilometriä, että silloin niin olisin voinut ultramatkoja juosta ihan täysin. Mutta sieltä se tullut niin kuin mulle se pohja, kun minä olen ennen niin juosu paljon, niin sieltä tullut tavallaan semmoinen valmis pohja tälle juoksulle, että jos joku ihmettelee, että miten minä olen lähtenyt yhtäkkiä juoksemaan, niin ei se niin kuin pystymetästä ole tullut. Että tuskin, jos minä en olisi ennen juossut, niin tuskin minä olisin näin nopeasti päässyt juoksukuntoon. Että kyllä se siellä se pohja on rakennettu. Että ja hyvä niin, että nyt saa sitten läpsytellä meneen.
mutta on siihen saanut juostakin, että on tähän jonkunlaiseen kuntoon edes pääsyä, että tuota. Mutta katsotaan, miltä se näyttää sitten, kun päästään vähän ettei. Saahan se 60 tuosta alta pois ja näin, niin katsotaan, miten se siitä rupeaa luistamaan. Mutta eipä tässä muuta, ei muuta kuin näin kuvia tunnetta.